Helon Kuumasinkitys Oy on Raumalla sijaitseva pintakäsittelyyritys, jonka liikeideana on toimittaa teollisuudelle laadukasta ja nopeaa kuumasinkitystä. Olemme toimineet helmikuusta 1982 alkaen omaa valmistusteknologiaa kehittäen. Laitoksellamme on käytössä täysautomaattinen peittaamo, integroitu tuotannon ohjaus- ja valvontajärjestelmä sekä suljettu veden kierto. Kuumasinkitystoiminnan lisäksi autamme myös mielellämme rakenteiden suunnittelussa. Kuumasinkityksen tavoitteena on pidentää terästuotteen elinkaarta. Yhdessä saamme aikaan tuotteita, jotka ovat nopeampia ja edullisempia valmistaa.